Hello! Jos sä käyt salilla ja sä oot miettinyt, mikä on parhain splitti, mitä sun kannattaa käyttää sanotulla salilla, look no further. Tämä on se video, mitä sä oot etsinyt. Eli paras splitti, mitä sä voit vetää salilla, on suoraan sanottuna ja simppelöidysti splitti, mitä sä itse haluat vetää. Semmonen, mitä sä jaksat vetää, missä sä kehityt ja semmonen vaan niin, että mikä tuo sut sinne salille, koska sä tiedät sun seuraava reenin ja sä tuut tykkää sun seuraavasta reenistä, kunhan sä et skippaa jalkoja. Mutta kunhan sä jaksat tehdä sitä reeniä tai sitä splittiä, niin usein motivaatiolla ja painostat itseäsi siihen, että sä teet sen treenin kunnolla, niin silloin sä oot ihan all set. Ei sun tarvi etsiä enempää, kunhan sä teet sitä samaa splittiä 5 vuotta putkeen. Se on hyvä välillä sitä vähän vaihdella. Jos sä et enää näe kehitystä, niin se on hyvä vaihdella vähän. Joko koko se treeni tai heitellä vähän päivää sinne sun tänne, vaihdella vähän noita liikkeitä. Mutta niin, parhain splitti, mitä sä voit vetää, on splitti, josta sä itse nautit, joka antaa sulle sen hyvän tunteen siinä reenaamisessa.